Minkälaiset on tunnelmat täällä? Sateiset täällä. Täällä ei sadetta sisällä. Ei, mutta katto, jos menee ei vuoda. Ulos, niin ai. Muuten, alla maja. Uskotteko, että paranee sää? Kyllä paranee, ilman muuta. Ilta on mennessä. No. Ilta 10 on jo täysin kuiva. Entäs sinä? Kyllä uskon. Usko on hyvin luja siihen. Nythän taitaa jo pikkusen pirkistää, mutta taitakin olla tuon kaljakaapin valo, ei ollutkaan aurinko. Että... No. Katsotaan, mitä käy.